Jos kuvittelet, että täällä asuvat ihmiset tietävät noin 1000 kilometrin päässä tai vajaan 1000 kilometrin päässä olevalle. Ja no sitten hän lähdettiin hakemaan ja aluksi hän ei ollut lainkaan kiinnostunut tästä lähtemisestä, mutta sitten Palk lähetti arvovaltaisempia ihmisiä sitä hakemaan ja William Jumalalta sitten kysyi, että kannattaako hänen tarpeeksi suureksi, niin hän sitten lähti liikenteeseen ja jossakin vaiheessa aasikin lopetti kulkemisen ja pysähtyi semmoisen hankalaan paikkaan ja hän sitten alkoi asiansa hakata. Ja sitten Aasi alkoi puhua, että mitä sinä minua oikein hakkaat. Ja sitten se jotenkin sanoi, että anteeksi kiroamaan Israelin. Ja sitten kun tietysti kiukutti tätä Baalakin ja sitten yritettiin uudestaankin. Ja samalla tavalla kävi silloinkin. Eli Jumalan kansa myöskin kuoli. Ja Uudessa testamentissa ilmestyskirjassa muistaakseni viitataankin nimenomaan tosin nykyään harvampi suomalainen enää puhusta tekemäänsä kuvaa kumartaa, mutta ehkä kuitenkin setelipainossa painettuja toisenlaisia kuvia edelleenkin kovasti kumarretaan. Aina kun ihminen vaihtaa, niin se jossakin mielessä demonisoituu, eli muuttuu vastakohdakseen, eli se tuottaa vain tuhoa sitten ympärinsä. Koko Israelin kansan, jos ajattelette nyt tätäkin maisemaa, jonkinlaisen kesken israelaiset joutuivat, kun lähtivät sieltä Egyptistä, jossa Niili oli kastellut viljelysmaat. Ja kun he tulivat sitten näiden seutien poikki luvattuun maahan, siellä sitten alkoivat harrastaa viljelystä. Ja sitten kun tulikin näitä kuivia kausia, vuosia, 2 ja 3:kin, niin kuin Elian aikana. Ja sitten nämä paikalliset sanovat, että niin, että sade johtuu, tai sateen puute johtuu siitä, että palvelette täällä väärää jumalaa. Että täällä onkin tämmöinen Baal ja Astarte, jota täytyy palvella hedelmällisyyden jumalia, toisin sanoen, jotta sade tulisi, niin kyllähän siinä kun oras on mennyt karrelle eikä viljaa tule, niin kiusaus on todella suuri, että näihin hedelmällisyys Jumalan palveluntaminoihin sitten osallistuttaisiin, varsinkin kun olivat varsin rajoja seksiorgioita. Itse asiassa se Astarte on sama jumalus, jota sitten tuolla kreikkalaisella puolella palvotaan Afroditen eli Venuksen nimellä. Nämä jumaluudethan näillä alueilla tai jumaluuksien ominaisuudet sitten siirtyvät aina uusille. Esimerkiksi se Astarte, Artemis, jota me tuolla eilen katselimme sen temppeliä, niin siihen liittyy myös sen Kybelen palvontaa.